if you want your son high level Throwing. send him 2-3 years Tuupovaara. and forget. Ei nyt oikein tiristä kaikki sieltä pihalta. Siinä kopimato. Noin kertaa menemään. Emilillä on kevyttä leuhkaa siellä. Siinä on 80 mies. Mutta oli kyllä vaisu tuo Jere. Tuli just Varissuolle pölillä ton 3 metrin putken kanssa. Ei ollut helpoimmasta päästä, mutta selvittiin. Se on keskiviikkopäivä. Huomenna lähtö Tuupovaaraa. Tulin tähän Säkylään nyt hakemaan auton. Joo, tänään ei vielä mitään ihmeempää. Pakataan autoa ja näin edespäin. Luna, mihin sä meet nyt? Käydäänpä nopeasti läpi, että mitä tässä loppuviikosta on oikein tapahtumassa. Huomenna, eli torstaina, lähtee käyntiin Tuupovaaran keihäsleiri. Ja nyt mä oon ajamassa siis Tampereelle, kun Jere tulee huomenna junalla Tampereelle. Kaikille. Tänään on torstai 5.3. Kello on noin 7.40. Mä istun täällä junassa tällä hetkellä. Ja matka kohti Tuupovaaraa on alkanut. Tänä viikonloppuna on nyt leiri Tuupovaarassa. Lähdetään kattoo, miten matka etenee. Eli nyt seuraavaksi ajetaan tästä. Käydään Tampereen kamppailuakatemialla. Mä jätin mun kellon eilen sinne. Sitten siitä mennään Tampereen juna-asemalle. Otetaan Jere kyytiin. Asemalta matka jatkuu Kangasalalle hakemaan Jussi kyytiin ja siitä sitten Lahteen. Come on! Käydään tsiikaan, löytyykö kello vielä. Se oli siellä paikassa, mihin mä sen jätinkin. Päivää. No niin, nyt on pojat haettu takapenkille. Morjesta. Siellä on jotain matka-aktiviteettia pojilla. En tiedä mitä ne pelailee, mutta... Karkkipeliä. Pelataan tällä. Karkkipeliä? Jotain karkkipeliä. Mikä tää on? Mä en oo noita millään karkilla houkutellut tonne sitten. Eikö se ollut karkkia mitä se on? Morjesta, morjesta. Porvarista luo päädytty. Moikka. No niin, tuuppasit kyytiin. No niin. Toi on paski. Kaikista paskinta on tää Metsämari. Red Bull. Hey. Please sponsor me. Red Bull. Nyt tuli se joku uusi toi kevätmaku. Se oli joku cherry. Joku juttu. Ja se oli ihan hyvä. Se ei ollut niin Niin. Mä ostan tän. Ennä. On monsteri. No niin. Nyt ollaan saavuttu Tuupovaaraan, jota siis kutsutaan myös Suomen Dagestaniksi. Ja viivymme täällä nyt 2-3 päivää. With the boys. Olemme ajaneet 7,5 tuntia tällaisia teitä pitkin ympäri Suomea. Olemme saavuttaneet määränpään Tuupovaaran. Jere täällä takapenkillä on istunut tänään erillisissä ajoneuvoissa
kohta 10 tuntia. On muuten jumissa. Loppumatkasta hölkällä. Lukatteisko? Ikkuna auki. Älä lopeta sitä juoksemista! Ollut pitkä matka vissi. Tultiin ihan ennen 8 tänne Tuupovaaraan ja vedettiin tämmöiset tunni fudispelit. Ajateltiin, että venytellään iltaa vähän paikkoja auki huomiselle, mutta hikihän tässä tuli. Onko hiki? Noniin. Niin pistä vaan päälle se. Tää laitot, mutta ei se toimi. Ota Noni. Paljon. Paljonko se? 60. Äsken. Se vaan siitä. Ja Jussi. Hyvä. 5-4. Tällaista vaan painaa. 7-6. Error. Eli yli 90. Alle 90. Mikä on kannattaa? Näyttäis kotiina tulee 87. 87. Mikä? Nolla. Mulla oli suuri parempi. 60,5. Come on! Mulla on mennyt 90. Siitä on tehty. Sitten mulla ei mennyt niin paljon. Joo, kyllä läksi kaa. Oli vähän. Ei mutta oikeesti paha. Ja mut kokeile. Mulla on vasen kokeilla. Mulla oli kyllä ryssari sanoo, että sulla ei tosi ihan liikaa. Siitä vaan. Kameran meissä ei kuole. On toi vähän. Niin. Saaks niinku tulla kylkä? Ja tälleen se on. Näitä on ainakaan parannettu tätä. Ja banani jako. Joo. Tähän tässä liity. Ei mit. Lähetään pojat isolle kirkolle. Let's go. Siellä on Hertta ja Emil ja Jere. Otetaan kenttä pystyyn, otetaan matsia. Oo. Kyllä selkään pistää. Akula nousi. Onhan siellä tuplapaneeli. Niin. Tää nyt ollaan Joensuun areenalla testihommissa. Jees, eli otetaan testejä tänään ainakin tosta pudotushyppy. Onko se semmonen? Joo. Joo, pudotushyppy Jotain sen 20 sentistä, sentin korkeudesta ja sitten kyykkyä maksimi. Mikäs se olisi? Mites se sanois? Isometrinen maksimitehon tuotto kyykyssä. Jep. Tässä on meidän testipaikkamme. No niin, sit me kysytään kuulumisia kaikilta. Mitäs Topi, mitä oot mieltä tästä? Ai mitä on mieltä? No en tiedä, toivottavasti siis hienoa, että tää onnistuu tää juttu ja toivottavasti testit menee hyvin ja saa jotain kilpailua aikaiseksi siihen. No mitä se, milloin mieltä sitten tästä? No ei mun mielestä tosi kiva, että päästään testaamaan. Mitä odotat tästä? Toivon, että tulisi ihan hyviä tuloksia. Saa nähdä. Mitä Saku on mieltä tästä? No, häviää mä en ainakaan lähetä. Katsotaan mitä tulokset sanoo sitten. No mitäs Jussi? Voitatko testit? Toivottavasti.
Mitäs Jussi? En usko, että voitan. Miksi? Mut Luotatko itseäsi? luotan itseeni. Luotatko itseäsi? Kyllä, mutta olen realistinen. No mitäs Jere? Laitatko kamera? No entäpä Jere? Eikä tässä. Lähdetään kattoo, että tuleeko hyviä testituloksia ja koitetaan ottaa pojista päänahkaa. Kamo. Nyt vielä Eetun mietteitä. Puulämmitteinen vai sähkölämmitteinen sauna? Ehdottomasti puu. Hyvä, että miehellä on vielä niinku aivot paikallaan. Saattaa jopa testissäkin tulla jotain. Lähdetään voittamaan testit. Katellaan mitä tästä tulee. Anna mennä. No niin, kamaa. Oli ihan hyvä. Mikä oli tulos? Eikö noin pidä tiputushyppy? Siitä tiputtaa. Hyvä. Ei Nyt ainakin siinä. Noniin. Nyt on. Nyt tuli korkeutta. En tiedä tuleeko sulla näin, että se tulee toinen jalka niin paljon aikaisemmin Onko? 64-1. Se on kyllä. Paina tasaisesti. Purista loppuun. Hyvä. Helposti 5200. Paina tasaisesti. Purista. Kaksettaa vielä pitää jaksaa loppuun asti. Hienosti. 4200. Paina tasaisesti. Purista. Täysillä loppuun. Hyvä. Tuli 100%. Paina tasaisesti, purista, anna mennä vielä, loppu, hyvä. 5061. 3 jälleen painaa tasaisesti, purista, anna mennä vielä, 2 loppu asti, hyvä. 1, 2 ja 3 ja paina tasaisesti, purista, anna mennä loppu asti, loppu, hyvä. Lähti ilmaa teliin. Voiko mennä? Puske, vielä 2 loppu, 6021. Urheilija! Yes! Ja 3, ja nyt painetaan. Ja irti. Come on. Ja kiinni. Ja 1, 2 ja 3 ja painetaan. Paina. Mennään hyvä.
5744. Kovempaa! Ja 1. Painat kiinni. Ja 1, 2 ja 3 ja paina! Ja kiinni. Ja 1, 2 ja 3 ja paina! 5815. Hei, kiitos testeistä. Kiitos. Meillä nyt meni miten meni kelläkin, mutta mitä sanot, että onko suomalainen keihääheitto ihan menetetty tapaus? Ei oo, kyllä täällä on ainakin yksi keihääheittäjä paikalla tänään. Ketäs meistä se sitten on mukaan? Sitä voidaan miettiä. Niin. Olavi. Hei, kiitos paljon. Kiitos. Heittoreeniin valmistavaa. 375 eli nyt. Mitä tää on? No niin, tässä ollaan Eetu ja Jussi ja on tuolla kans Emil ja Aku ja Topi. Lähdetään itselleen moukkua ja kahtellaan, että tuleeko siitä mitään. Mikä on Akun fiilis tähän päivän heittoreen? Aika paska. Katsotaan, että tippuuko varpaille vai mitä tapahtuu. Ei oo mitään odotuksia. Entäs Emil, mites tänään heitto? Toivottavasti pystyy heittämään. Selkä on aika paskan tuntunen, mutta jos vaikka pystyisi heittämään muutaman heiton, niin se olisi ihan mukava. Emil keijästä heittää ja puuroa keittää. Lupailit vähän tänään, että 65 metriä. Joo. Se on aivan hyvä, että jos sellainen tulee. No niin, lähdetään kattelee. Jep. Eetu Jalonenkin täältä löytyi. Tänään on hyvä päivä, eikö näin? On hyvä päivä. Heittopäivä on aina hyvä päivä. Yes. Mitä? Ketkä mikitetään heittoreissa? Heittää moukkua. Yrittää heittää aika kovaa. Niin. Ihan ok tuntuu, käsi on ehjä vielä. Ja olen toiveikkaana siinä, että pystyn heittämään keihäällä tänään tuolla. Kyllä, toivotaan näin. Katsotaan tämä. Sehän oli jo ihan kelpo suoritus. 2,5 moukku. Mitä siinä lukee? 1 kilogrammi. Ei jumakauta, ne kusettaa teitä. No niin, Jussin vuoro. Kilonen.
teillä oli kilona? No 8. Dan, da, dan, da, dan. Moukkuviskely riittää tältä erää. Sensational. Kun mulla on se, että kun mun hito on jäykkä, tuntuu, että forkku taas niin se on tuolta. Mullakin tonne. Ei sitä tarvii miettiä, se käsi tulee kyllä sieltä ihan itsestä. Juu. Ja silloin se käsi lähtee hyvä asentoon, kun kärki vielä pysyy Niin. siinä. Arviolta 22 metriä. Jees. Pikkuhiljaa. Pari heittoa vielä meiltä ja sitten me lähdetään tekemään lapajumppaa. Pojat jatkaa heittämistä. Nätti sipasu. Semmonen kevyt uitto taas. Pikku kävely taas. Anna mennä Jussi. Asento ei kyllä ole mikäänlainen. No, banaani taas. Banaani taas. Voihan minä ottaa. Kyllä mulla... Korkeutta vähän ja seivästä kun reenaa. Korkeutta näyttää. Ei tarvinnut tehdä mitään. Kuntoutusta oli vaan ja syksyllä kun lopetettiin heittäminen, niin sitten pidettiin kunnon tauko. Kyllä oli liitokea. Joo, hyvä. Niin sieltä lähtee. Mitä kävi, Topi? Mitä nää nykyheitteet, kun ne vaan heittäytyy keihänperään? Pysyisivät pystyssä Topi. heiton jälkeen. Mitä kävi? Nämä kaikki selostukset tulee mikin kautta tohon Joo. Ei voi mitään. idealle. Ei voi. Hyviä heittoja kuitenkin tänään. Come on, Topi. Suomi on 6,7. Ei enää. Oli kyllä niin semmonen huono.
Koetapa nyt heittää. Topi johtaa. Mitä? Heittoreni takana. Topi. Miten meni? No ihan hyvin. Minä lupasin sen 65 metriä, nyt tuli vähän yli 66 metrinen heitto, niin pitää olla tyytyväinen. Joo, se on ihan hyvä. Tästä nyt sitten kämpille päin. Takaisin Tuupovaaraan kämpille päin ja jotain avantohommia vissiin. Saunaa. Let's get it. No niin. Nyt sitten lähdetään avannon kairaamiseen. Joo, kello on 11 ja pitää meidän Jussille saada avanto. Niin. En tästä muuten tuu mitään. Lähtää kairaa. Lähtää kairaa reikää. Katellaan kohta lisää. Niin sitä on lähetty. Kohta siellä on. Ei oo kohta kun ei otettu kairaa eikä sahoa. Se on takaisin lähtö. Jaksaa. Kamo! No niin. Saa nähdä mitä se tullut. Ei kun hommi. Sieltä vaan. Onko se joku metri? Onko se mikä niinku paras reikä? Onko se siis? Raaka Siitä varmaan reikä. Joo. Kyllä perkele tuo kaira vettää. Mulla meni oikeesti vartti eilen. Ai meinaatko tää on niinku voimista kiinni? Siitähän sana kun kiinni. Se on perkele salille lähes. Mitä se siinä on? Siihen voi. Perkele, ois Jaskalla pitänyt eilen ottaa suoraan se kairakki. Tää kun ei järki juoksi. Silloin kun muut lepää, sun pitää lähteä kairaa avaan. Read. Jussi, haluatko vaihtaa? Noniin. Ei se. Ei voi tulla siihen. Tämä vielä viimeinen. Se tuolta hipasta. Näin. Pikkuhiljaa etene. Ei se reikä tähän jää tuu itestä. Tässä. Hei, mutta eiks tän kotona pokasta? Ei se ihan noipa. No oikeesti kotona se. Huhhuh. Ei saakeli tää etene. Tervetuloa Jussi. Onko se auki?
Siinä on mies tosissaan. Ainakin. Ääniin kun nurkki. Menikö läpi? Se on irtippuja. Jussi, paina vähän jalalla. Tuntekaa tonne mun puolelle. Se on aika niinku syvällä nyt siellä. Menemään sen jonnekin muualle sisään. Se on niinku menossa tuolla, onko se täällä ollut? Joo. Tällä puolella. Pilapian, niin helpotti. Jakaamme video. Pakollinen. Työnnä samalla Jussi sillä käreellä me. Kun se on tolleen poikittain, mihin päästä mä? Saisiko sitä tuonne yhtä? Hei, nyt se liikkuisi. Ui saakeli! Ui! Joku tääkin kyllä kohta os... Noin paksu se jää ole. Siis niinku... Kahteen. Ja sitten vetoja! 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 Työnnä jo! Vetoja! Ottakaa se! On! Nostaa! Vetoja! Fries! Come on! Nyt on. Nyt on. Ollaan siinä. Täkö vähän estä tosta? Ja jätetään se siinä. Noniin! Kello on 1.14. Tässä on avantoon lähdössä. Pojat on saunan lämpimänä. Kamo! Nyt se tästä lähetti. On muuten oikein. On muutenkin kieltämättä. Silloin kun muut lepää, me lähetään kello 1.17 avantoon. Ja sitten jalat pohjaan. Hyvä etu. Ylös. Haluan mennä seuraavaksi. 4 ekkaa, niin vaan heti autolla lähtee. Heitä reaktiot kameraan. Ei saa. Sitten kun slogii. Ei se haittaa. Lenkki. Nää ei oo hirmu kyllä. Tässä on tuun sitten nopein. Ja sitten tämmönen sanahatukas. Live-kommentit sitä. Mitä tapahtuu mahdollista? Ei saa. Kyllä sitä ruveta olla jossain. Nyt ei saa siis pikkuja ottaa. Noniin, nyt on avannossa käyty kohta saunaa ja sit varmaan nukkumahommia, ehkä pientä purtavaa tästä. Mitkä fiilikset avannosta? No havainto itse ei ollut niin paha, mutta se oottelu ja seisoskelu kyllä
jääty kyllä varppaat ihan pahemman kerran, mutta saunaan, niin eiköhän tästä. Huomenna taas virreissä. Jep. Nyt nuo munkkipojat tulee täältä. Nyt lähdetään sitten saunahommiin, niin öitä ja huomiseen päivään. Moro! Huomenta. Huomenta. Aurinko on paistanut, niin tuo autokin on suunnan. Ei näyttäisi. Jästäs mikä kuolin. Jumakaa. Ei saakeli. Oletko nyt pitänyt kauroja antaa? Aamulla. Niin. Sitä kai minulle näyttäisi. Näyttää läpi. Hyvä. Maa. Hyvä. Nyt. Yes. Hyvä. Aamuaskareet tehty. Hevoset laitettu ulos ja koirille annettu ruokaa ja kissalle ruokaa. Nyt sitten itelle ruokaa. Armeessa piti, kun tuli tauko, niin joko taas piti vastata. Miten se jatkuu? Vasta vihdoin. Men veto.
Tiesittekö, että elokuvat kuvataan 24 fps? Miksi sä kuvaat jotain YouTube-videoa 60 fps? Mihin sä tarvitset? Häh? Jere sano. Jere on hyvä tuottaja. Se meni helposti. Jere! Yes. Oho! Oliko vähän kasuri voitteja? Portugalin. Etopilla tämä pitäisi olla aika helppo. Opeataan toisessa. Näin. Okei. Riittääkö? Niin. Come on, Evin. Oli kyllä aika rajoilla. Täytyy seuraavaksi heittää. Ai se on päällä. Se on päällä. No niin, Jere. Nosta sitä persettä. Edes takas. On! Ei mitään ongelmaa. Ja se nyt. On se. Kolmannella. Onko ei? Suomen nopein käsi. Mutta ei kädet. Otas! Ota se, Jussi! Ei. Oli aika hyvä yritys. Oli tehoa siinä. Oh. Ei joo. Taas se nyt. Nää painavia.
Ei. Ota se. Tolle siirtää tuulen. Niin. No niin, puhisee. No niin, avantokeissi pojilla. Nyt Jere heitti semmosen haasteen itelle, että pysyykö 5 minuuttia. Niin. Eikö? Jere on nyt 5 minuuttia tullut avannossa, niin. Te pääsette näkemään sen. Let's go. Let's go, mennään. Video lähtee pyörimään. Tässä on eilen tehty avaanto. Aikamoinen jöllikkä tuli sieltä. Aikamoinen jöhkäre, mikä lohkare. Siirtolohkare. Niin. Vissiin Aku on täynnä paljon käsiin sen sieltä. En tiedä miten on mahdollista, Niin, mutta ei ollut mitään työvälineitä. melkoinen sonni. Härkä. Ei tullut homma eikä mikään. Ei ollut homma eikä mikään. Mutta nyt lähtee Jere 5 minuutin haaste, muuten tulee kananmunan iloisen leikkä. En usko, että Siitä vähän onnistuu. syötävä. Uskoko Eemil, että Jere onnistuu tässä haasteessa? No veikkaan kyllä rehellisesti, että ei välttämättä. Joo. Mutta toivon, että onnistuu. Joo, tässä oli siis, että maksetaan yhteensä 10 euroa Jerelle, jos se on 5 minuuttia tuolla, mutta... Että isoista rahoista on kyllä kyse. Niin. Mutta ei me kyllä edes olla varma, että tekeekö se tätä haastetta. No niin. 5 sekkaa mennä. 20 alkoi, nyt on 5 sekuntia. Nostetaanko rahamäärä? Nyt on 10 sekuntia. No kyllähän tuot minuutin. Ei se oo aika eikä mikään. Vaan siellä paikalla, hengellä rauhassa, niin se on helpompaa. 25 sekuntia. Pyöriä siellä. Puoli minuuttia. Minuutin jälkeen kannattaa tehdä polvennosta juoksua. Niin. Ja jalat kiinni. Voinko mä Jere tulla samalla? Menkää Sammon monta. Lohkaret. Tuli kuplia tuolta Järeen takaa vähän. Oota. Pierasit Jere. 3. Minuutti on täynnä. Enää 4. Enää näe sieltä. Kananmunat selkeä. No. No mitä? Ei, ihan hyvä effortti. No joo. On se parempi kuin alle minuutti. Niin. On se parempi kuin myö, kun ei menty edes ollenkaan. Niin. Tässä seuraavaksi Aku, Jussi ja Eetu. Mulla on semmonen veikkaus, että Eetulla on niin paljon auraa, että se on tuolla yli minuutin. Tykkään jekuista. Niin. Mä ajattelin sukeltaa tästä tonne pilkkeisten luo. Vetää niitten koukista sillä, että ne luulee, että siellä on kala. Okay. Ja takaisin. Ja takaisin. Tai sitten laitat Niin naaman sieltä kolosta vaan nopeasti. Aivan. Kurkkaat. Ei vaan. Nyt Aku meni veteen. Joo. Nyt Aku ei oo sen Siellä on Ounevan mainoskyltti vedessä. En ottanut aikaa, olisiko 15 sekuntia mennyt? Joo. 20 sekkaa. Sillä että jalassa ei oo tuntoa enää, jos se tekee puntia. 20. Me pitää lähteä ihan heti. Vartin päästä näyttää puntille. Joo. Niin. Kannattaa ne käänkin olla siellä kun vallat. 40 sekkaa. Voin tällä kuviille. Palautuu tässä ihan kunnolla. No juu. Sen ne reeniä niinku palaa. Tuu niin paljon niinku herkemmältä nyt. Niin, mutta kädet ei palaudu. Niin, se on vähän huono. Mutta... Onko ihan varmasti? Kädetkin vielä pitäisi olla se minuutti. Että varmasti palautuu. Seisot käsillä siinä. Mitä? On kyllä kun on helari ääni. No niin. No niin. Mitä Jussi on siellä? Jussi Inte avaanto.
Istuuko Jussi tuolla vai onko tää tommonen optinen illuusio? No ei se jalat. Siis onks se jalat? Jere on niin pitkä. Kun Jussi on niin pitkä, että se perse on tällä hetkellä pohjassa. Onko se sun jalat, Jussi? Eikö se on hauki? 2 isoa haukea. Mitä ihmettä? En nyt kattonut. Olisiko puoli minuuttia? 15 sekkaa Se oli meni. 40 sekuntia siis joo. Taiks munkin olla minuutti sellaista? Ajattelin, että nyt on minuutti. No niin. Puoli minuuttia ylimääräistä. Melkein tipui jäi. Onneksi on kumisaappa. Jep. Sit ei ois haitanut vaikka se tippuu. Ei. Melkein kuin jäi. Kuin 50 senttiä vielä jäi. Tuntui silti siltä, että olisin tippunut. 1 sekunti. Niin. 3 sekuntia meni. 4 sekuntia. Tullaan kädet eniten täällä. 10 täyttä. Mulla oli kyynärpäät koko ajan. What do you mean by that? Pitkä, että se perse on laittaa pohjassa. Onko se sun jalat, Jussi? Minä sanon aikoja, niin se ei voi päätellä sen minuutin. Puolitoista edes. Se voitat sillä. Ottakaa mut Anno kohdassa. Vaan kovin mentaliteetti, jos et 1,5 minuuttia. Ja minä lähden nyt kävelemään tonne. Eetu. Oi. Mitkäs mietteet nyt on avannossa ollessa? No muut tuli tänne vaan palautumaan, niin mä tulin lounaalle. ASMR. Minuutti on nyt täällä. No niin. Ja täältä takas studioon. On kyllä kovaa. Mitä? Alkaa tehdä. On nyt vähän aikaa vielä. On vielä 10 sekuntia. Tossa Jos et vielä puoli minuuttia, niin tulee 2 minuuttia, niin kyllähän pystyt sen. Ei toi liike kyllä vähän tuntuu kylmään. 20 Kyllä vielä pystyt. Noijat se sen jäät sieltä tulee. Joo. Leiju. Se nimi ajattelin. Voiko tulla? Ei. Voiko tulla? 10. Okei. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aika. No niin. Aika. Se oli hyvä suoritus. Kiitos. Se oli semmonen avantokäynti. Me oltiin Emilin kanssa niinku kuvauspuolella ja kommentointipuolella. Thank you. Eetu on kyllä kova mies, kun ei tunnu missään tuo avantouinti. Emil kommentit. Pojat oli kyllä rohkeita. Mutta oli kyllä vaisu tuo Jereen suoritus. No Jereen challenge meni nyt vähän kyllä pipariksi, että olisin oottanut kovempaa yritystä. No niin. Mennään.
mennään! Come on! Yes! Come on! Hyvä! Yeah, come on! Ja painaa! Sopii siinä. No niin, come on! No niin, työllä Miika tulee! Sen. Siinä toinen. Tulee. Come on! Joo! Let's go. I usually skip this part. Osaas mennä sinne. Jumalan kautta toi on iso. On ihan järkyttävää. Toi toinen on vielä iso. Mitä hittoa toi on iso? Kato miten iso toi toinen on. Se on vielä iso. Terve, uis! Se on järkyttävän iso. Terve! Terve! Ihan järkyttävää jälleen. Tai siis niinku iso. Uis! Huomenta Aku. Nyt viimeiseen aamu herättyy ja kohta reenaamaan. Mikä on nyt fiilikset? Eipä tässä ihan tämmönen tuore kuin pensasmustikka ja What? Bro, what are you talking about, man? en tiedä, aivot ei ainakaan näköjään pelitä, mutta laittaa evästä koneeseen ja suunnataan kohti reeniä ja tapetaan pojista viimeinenkin urheiluilo vielä. Eetu Jalonen. Moro, Jere Murto. Viimeinen reeni eessä, mikä fiilikset? Oikein hyvä. Eilinen treeni pisti jo vähän kropan kipeäksi, mutta ehkä vielä yhden kestää ihan hyvin. Katsotaan. Riippuu vähän mitä tuo Aku on keksi. No niin. Let's get it.
Painaa. Ei tuottaa sieltä viimeistäkin tipat vatsoista. Jussi! Painaa! Vielä Topi Mato möngertää menemään. Paina. Kentän päätyy ja takas. Come on. Pidot pysyy. Come on. Takaisin. Vielä takaisin. Emilillä on kevyyttä leuhkaa siellä. Nousee. Hyvin. Siinä on 80 mies voimien tunnossaan. Topi möngertää. Vedä. Vielä viimeiset leuat sieltä. Come on. Hyvä Topi. Työnnä. Come on. Jerellä vielä viimeinen. Eikä ala painamaan. Hyvä. Enää 18. Enää 15. Ei enää kiduteta miestä. Tuo kylmäsulkkus on pahempi kuin Oli kyllä todella hyvä leiri. Pakko sanoa. Jää. Oikeesti? Joo. Jää vaan. Nyt jää Jussikin tänne. Mä jään tänne Lahteen. Tämä tarkoittaa sitä, että mulla on vaan paljon pidempi matka yksinään, mutta eipä se mitään. Mutta lyhyempi matka muuten. Niin. Päin tuonko mä? Jos joku muu osais vaikka. Mulla on toi kassi vielä tossa. Mä voin tuoda. No niin. Tässä on nyt sellaiset 6 tuntia ajettu kotimatkaa ja Jussi ja Emil jätetty Lahteen tuossa matkan varrella. Nyt on pari tuntia matkaa taivallettu yksinään, mutta nyt on niin sanotusti viimeinenkin rypistys loppusuoralla eli kotimatka ja painetaan tää nyt vielä ehjänä loppuun asti, niin voi olla siihenkin vielä tyytyväinen. Leiri oli kyllä odotuksiakin parempi. Oli kyllä älyttömän siisti leiri ja paljon kerettiin tekemään muutamaan päivään ja tää oli kyllä antelias viikonloppu. Kyllä se Tuupovaara vaan tekee pojista miehiä, ei siitä pääse mihinkään. Onpa ollut reissu, mutta kyllä kannatti. Vielä viimeiset tankkaukset ennen määränpäätä. No niin, nyt on selvitty kotiin öitä. Mutta se olisi sitten
Morjens.